Mä käännyn sua kohti, sit kun mä oon valmis. Siis en hajoa. Joo. Elikkä just... Eli sä et sano siinä mitään. Siinä mä en sano mitään. Joo. Mä voin sanoa vaikka kiitos. Sitten mä alan ne huikkaa, mut sit kun mulla on kitara kaulassa, sit mä käännyn sua kohti. Joo, sä voit vaan kattoo, sit mä laitan. Tai pitäisikö... Arni ottaa ensin kuvan mun puhelimesta, koska se on ihan vituilla puhelin. Okei. Ajo. Kumpi näistä on minä? Mikä näistä on minä? Mä kysyn koronapista nyt paljon aikaa. 5! 2. Joo, ymmärrän. Mihin tää meni? Joo, totta kai. Laitko jotain nimiä tähän? Vai pelkkä nimi? Yes. Kai tulepa tänne väliin. Yes. Tää on tämmösen salaisen yhteiskuvan täältä näin. Sneaky. Totta kai. Ihana kun tulitte kattoo. Kuka muu haloo? Olis tässä? No niin, tänne vaan. Kaikki vaan. Hei. Morjes. Kaikki vaan aikaa. No niin, ja täältä vielä. Hei. Oliko sulla jotain sainottavaa? Ei oo. Onpa ihana kassi. Ja sulla kans. Ihana. Voi, totta kai, jos täältä mahtuu. Mulla on muuten jonkun kynä nyt. Kenen se on? Nimikirjoitus. Ihanaa. Tässä, terveisiä.